Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Kodpyry ja sinä et. Niin hyvässä kuin pahassa. Ja sillä välin, kun Olli esiintyy meillä linssiluudena, niin Keitsi kertoo meille ilmoitusasian. Okei, tässä 31. maaliskuuta, eli 3. kuukautta, meillä on Naantalin vapaa-aika tullilla, tulliselvitysminen tapahtuma, jossa esiintyy 3 bändiä, Harmi, Nordic Empire ja uusi bändi nimeltään Haumea. Pyry pistää bändeissä lisää infoa tuohon videojuttuun. Mikä tämä nimi oli? Description. Joo. Ja Olli nyt esiintyy tässä videolla. Aplodit Ollille. Niin. Ja siis tilaisuus alkaa 31.3. kello 19.00 Naantalin vapaa-aikatulilla. Tilaisuus on täysin ilmainen, eli pääsymaksuton. Päivätietön myös. Hei, ei pitänyt lisätä, koska nyt se vähentää kannattajakuntaa. Ei kun, mitä? Kannattajakuntaa, what the fuck? No niin, Olli sanoi jotain. Tulkaa paikalle, sankoin joukoin. Nähdään siellä. Hei hei. Toi kuulosti pervolta.